My god, no vittu kestä tätä! Microsoft Store. Enter Ei English. vittu, mulla tuli Finland. joku Microsoft narrator Store. päälle mun Custom. tietokoneeseen. Mitä vittu? No item in Sit se on silleen. Hemmetti. Ei mun tarvitse tiiäks noista ryhmistä puheen ollen. Painoin sitä, että mä lähetän erikseen. Mä painoin, että mä luon ryhmän. Eilen. Oota ja vaan katos. Se oli kyllä aika hassua mun mielestä. Hassu. Joo, huvittavaa. Ai, I'm sorry, mut olihan se nyt ihan Mä oon niin cool, kun mä teen. Joo, niin kauan. Ai ja mitäs me hommataan sellanen palli? Ai mitä? Sellanen pallikarvakoira, tiiäks teillä on sellanen vittu... Kyllä sä tiedät. No, mä en googlettu. Karvaa, koira. Ballsack kissa, tiedätkö? Ai mennäänkö tällaista? Ai tällaista? Ei ku... kissa, bro. Ei vitsi, tässä on... Joo, no mä vedin tän vihdoinkin. Joo. Ei, pistä ballsack cat.